Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 8. The Legend of Zelda The Wind Waker HD läpipelujaksoa. Meinasin sanoa vahingossa Breath of the Wild, mutta tää on tosiaan Wind Waker HD. Viime kerralla me päästiin tää Dragon Roost Islandin lävitte, ollaan saatu täältä nyt kaikki tehtävät tehtyä. Ja nyt voidaan sitten lähteä puhumaan tälle meidän veneelle, jonka nimeä mä en vieläkään muista, ja lähdetään katsomaan mihin päädymme seuraavaksi. It would seem that Ganon sent those monsters to this place, but that would mean there is no time to lose. We must depart at once for the place where the next pearl sleeps. We sail to the south. Okei, mennään siis south, onko se niinku hetkinen itä. Apua, mä oon melkein perillä näistä ilmansuunnista. Unfortunately, we cannot depart until the wind blows to the south. Joo, tosiaan, me saatiin jossain, olikohan se viime vai niinku sitä edellisessä jaksossa, me saatiin se tuulihymni. Mä muistelisin, että siihen oli miten se piti soittaa, niin ohje täällä, koska mä en itse asiassa muista ulkoa, miten se oli, mutta me käytiin tosiaan tää jo avaamassa täältä. Niin se on siis hetkinen. Onko tuo niinku ylös, vasen ja oikea? Kokeillaanpa sillä. Sitten kun me soitetaan tuo, niin meidän pitäisi pystyä muuttamaan tuulesuuntaan ja me päästään eteenpäin. Mutta joo, tälläkin kertaa on nyt tosiaan tää Facecamin mukana. Mä tosiaan sen Crash Bandicoot-videon on julkaistu tätä ennen, jossa mä käytinkin jo tätä Facecamia. Ja sinne tuli kommentteihin parannusehdotuksena, että tuo Facecami voisi olla pikkasen pienempi. Niin mä nyt sitten tällä kertaa teen siitä vähän sen pienemmän, katsotaan miten se toimii. Elikkä mitenkäs tää nyt menee ylös, vasen ja oikea. Eiku hetki. Ylös, vasen ja oikea. Ja nyt meidän pitäisi saada muuttaa sitä tuulen suuntaa, ja se piti niinku south olla, elikkä S. Pistetään se, eiku hetken pohjoinen, nyt mä voin katsoa, pohjoinen itä, se on etelä, johon meidän pitää mennä. Tää on ihan hyvä paikka oppia mullekin englantia, koska kuten mä oon sanonut, niin mä oon ihan mielettömän huono tuossa niinku enkussa, niin nyt voidaan sitten hyvin oppia tässäkin pelissä, miten pitää. Mutta joo, laitetaan purjeet menemään ja sen jälkeen lähdetään katselemaan, että minne meidän matkamme vie seuraavaksi. Mä luulisin, että kun me vaan seurataan tätä nuolta, niin me päästään oikeaan kohtaan. Ja tosiaan, mulla ei tällä kertaa ole itse asiassa edes kuulokkeita, niin mä en kuule valittavasti peliään. Ja hetkinen, mikä meille puhuu? Hoi, holy there, small fry. Joku kala. Hienoa, kalat ovat aina mukavia, kun ne osaavat puhua. I don't know where you got your myths on the sea chart you got there. Onko meillä joku sea chartki? Tää on taas, kun me ollaan saatu paljon tavaraa, jota mä en oo edes huomannut, okei. Okay. But it looks like to me it's pretty much got nothing but sea. Okei. Okay. Nää on varmaan, mä en taas tuu lukemaan tätä. Tämä on siis tämän kalan, mä itse asiassa. Mä en oo ihan varma, onko tää se, mutta se pelissä on tämmösiä kaloja, jotka niinku merkkaa meille mappiin. Joo, se on just tämä ukkeli. Elikkä se siis vaan merkkaa meille alueita tänne mappiin, niin me päästään sitten jälkikäteen ihmettelemään. No on oikein mukavia, ja nyt tää varmaan kertoo meille vielä jotain lisää tuosta karttasysteemistä. There is real peculiar cave toward the backside of this Dragon Roost Island. Kuulostaa kivalta, mutta ei ole kyllä menossa sinne vielä. If you see fish leaping out of water when you sail near an island, sail up to and spray the bait. Okei, meidän pitää siis ruokkia noita kaloja, että ne antaa meille lisää osioita tuohon sea chartiin. Mutta joo, ei jäädä ihmettelemään kaloja sen pidemmäksi aikaa, vaan jäädään vaan nauttimaan tästä. Niin ei jäädä ihmettelemään kaloja, vaan mieluummin jäädään nauttimaan tästä aivan mielettömän ihanasta merimaisemasta, joka meillä on, koska siis me jo siinä jossain jaksossa, jossa me päästiinkin seilailemaan täällä merellä, niin mä siinä jo ihmettelinkin, että miten tää on näin kaunista, mutta tää on ehkä yksi siisteimpiä asioita tässä Wind Wakerissa. Ja teillä nyt on hyvä, kun te sentään kuulette ton musiikin joka tapauksessa. Et sä edes tiedä, miksi mä en ottanut kuulokkeita, koska mulla kyllä yleensä on niinku joka jaksossa on itselläni nuo niinku kuulokkeet, jotta mä kuulen peliäinen, mutta tällä kertaa mä en viittinyt ottaa niitä. Se on vähän vaan, kun siis tuo facecam on semmonen, että aina kun laittaa ton kameran kuvaamaan itteäni, niin sitä pitää vähän sen säätää. Niin tosiaan semmonen muuten pitää sanoa, että jos mulla näyttää tuo naama jotenkin oudolta teidän silmään, niin se johtuu ihan vaan siitä, että mulla on valitettavasti atooppinen iho. Ja nyt kun täällä Rovaniemellä, jossa asustelen, niin on ollut 20-30 astetta pakkasta parina päivänä, niin mulla huipuu iho älyttömän nopeasti ja sitten se hiiseilee ikävästi. Tökkäsin siihen taas hirvittävän määrän rasvaa, mutta joo, saatte nyt sitten vaikka itsellä kommenteissa siitä, miltä mun naama näyttää, mutta koittakaa tottua. Tää on tää facecamin huonoja puolia, että pitäisi oikeasti näyttää mukaan edustavalta.
muisti jopa käydä pistämässä niinku kamppeet päälle tätä varten, kun siis mähän tosiaan kävi silleen hyvä tuuri mulla, että mulla alkaa koulu, olisi normaalisti alkanut 9.55, kello on nyt vähän yli 10, mutta mulla oli tuo äikän tunti etänä ja mä kattelin jo tuossa aamusta mun kaikki äikän tunnin jutut, jotka mun piti tehdä, ja nyt sitten tuota ajattelin, että mä nauhoittelen videon. Ja siis mä en tiennytkään, että täällä merellä on tämmöisiä niin kuin kaiken maailman sääilmiöitä. Nyt tuli ilta ja täällä on hirveästi myrskyjä ja kaikkea vastaavaa. Täytyy kovasti toivoa, että me ei törmätä johonkin merirosvolaivaan tai muuta vastaavaa, koska se ei olisi kovin mukava asia. Meneekö tuolla jo joku aavelaiva? Hetkinen, mikä tuolla lipuu horisontissa? Eikö se ole varmaan vaan tornado, okei? Koska mä oon ymmärtänyt, että tässä pelissä voi törmätä kaiken maailman aarelaivoihin. Ja täällä merellähän olisi siis ihan älyttömästi tehtävää, mutta kuten mä oon sanonut, niin ei nyt mennä tätä mitenkään sen enempää lävitse, kuin että ihan tää perustarina, se riittää mulle. Mutta tää Wind Wakerkin on sitten semmonen, että jos mulla taas joskus tulee fiilis, että mä tahtoisin pelata vielä lisää tätä, niin mä voin striimata tätä. Mulla on läpipelut yleensäkin vähän semmoisia, että mä nyt pyrin nykyään tosiaan tekemään kaikki läpipelut videon muotoisena. Mut sitten jos jossain kohdin tulee tosiaan semmonen fiilis, että mä tahonkin yhtäkkiä pelata sitä yhtä peliä lisää, niin mä pystyn pelaamaan aika helposti, että ei muuta kuin striimi käyntiin. Mutta tähän mennessä en oo nyt vielä, tai no onhan mä striimannut itseänsä, mulla siis tuosta Super Mario Kartista mulla oli striimillä, mutta hei, siinä oli tommonen kala. Mä en tiedä, onko mulla mitään millä ruokkia, sitten mennään vaan suoraan eteenpäin. Sinänsä noin niinku, ja siis tää Wind Waker on semmonen, että tätä saattaa kyllä niinku omalla ajalla tulla joskus pelaamaan. Nyt on tähän mennessä pelannut vaan tässä läpipelussa, mutta voi kyllä olla, että sitten kun saat tämän niin kuin perustarinan läpi, niin jos vielä löytyy intoa, niin mä itse asiassa hyvin todennäköisestikin saatan tulla ihmettelemään tätä tuota peliä, koska tää on kiva paikka. Tai siis tää peli on kiva ja tää maailma on tosi ihana. Mä en muuten tiedä, että pitäisikö mun seuraa näitä tynnyreitä vai tuota nuolta. Mä oon ihan hukassa oikeesti, että mihin mun pitää mennä, mutta onneksi tää tuota niin kuin neuvoo mua hyvin tää peli. Ja tosiaan viime jaksossa, tai ei viime jaksossa, on sitten nyt joku jakso aikaa, mutta jossain jaksossa, kun me oltiin siellä tuota Outset Islandhan se oli sen paikan nimi, niin sieltä se nopeampi purje, siis mä otin siitä selvää, että jos me hommattaisiin se nopeampi purje, niin se ei ekaksikkaan olisi vaan niinku nopeampi, vaan se kääntää tuulen suunnankin meille automaattisesti, mikä on hyvä asia, koska okei, nyt mä sentään sain tuon Wind Wakerin toimimaan ekalla, mutta muistatte, että mulla oli siinä parissa jaksossa ihan hirvittävä määrä ongelmia, että mä sain sen Wind Wakerin kunnolla toimimaan, niin jos se purje kääntäisi tuulen suunnan automaattisesti, mihin me mennään, niin ei tuota haittaisi yhtään. Yes, do you not see what rises up the horizon? That is where you must go, the forest heaven. Okei, nyt ollaan päästy sitten uuteen paikkaan, ja siis mä taisin taas viime jaksossa sanoa, että toi Dragon Roost Island on viimeisin paikka, jossa mä oon niinku ollut. Mutta nyt kun mä katselen tätä Forest Heavenia, niin mä oon itse asiassa aika varma siitä, että mä oon ollut täälläkin joskus aikaisemmin. Tai itse asiassa, vai enpä kyllä tiiä. Siis, jos tää on semmonen paikka, no joo, mennään katsomaan. Mä kyllä tunnistan, jos mä oon ollut täällä. Mitäs, onko nuo jotain? Ai, ne ei ollut pommeja, vaan piranjakasveja. Okei. Oon ollut täällä, mä muistan nuo piranjakasvit valitettavan hyvin. Ne oli hitusen ikäviä, mutta siis, ne on niinku muuten tosi vahvan näköisiä nuo kasvit, mutta sitten niillä on tommonen hirveä heikko niinku kaulaa tuo varmaan esittää, mutta se on niinku varsinhan se taitaa olla virallisesti biologian termejä käyttäen. Biologiakaan ei oo ikinä ollut mun vahvuukseen, joku kasvin osat on vähän semmosia, että antakaa anteeksi, jos mulla menee ne väärin. Ehkä te kumminkin tiedätte, mitä mä meinaan. Mä teen tuohon nyt vaan maksimimäärä damagea ja okei, se kyllä ei kaatunutkaan ihan hirveän nopeasti, se vaan osuuhan se nyt siihen, on niin hyvä. Mä jo säikähin, että eikö se meinaa ottaa ja tuhoutua. Mä tekeen sille, että mä otan tuon tuosta ja heitän sen tuota päin. Jos mä vaan heitän sen niinku noin. Ja sitten vedän tuon, mä sanon sitä nyt kaulaksi. Kaulapokki oikein kuulostaa ikävän brutaalilta. Ehkä mä sanon mieluummin, että varsin vaan poikki. Me saatiin Bokobaba siiri. Nyt näyttää kyllä taas semmoselta, että jos lukikin, että sitä voi niinku käyttää johonkin taikajuttuihin. Mä oon Breath of the Wildia pelannut, se on se huvittavaa, kun mä oon nyt useamman Wind Waker-jakson meinannut aloittaa sille, että mä sanon, että tervetuloa seuraamaan Breath of the Wild läpipelut, jos mä oon tottunut siihen, että mä oon viimeisimmäksi pelannut Breath of the Wildia. Mä sitä sinne mun Larenalla 3-kanavalle joskus striimasin kestä sen lisäksi, mä oon pelannut sitä itsekseni jonkun verran, se on kyllä kans ihana peli. Niin siinä on ihan varmaan se yksi kauppias, joka ostaisi tuotakin roskaa isolla hinnalla. Tai en mä tiedä, onko toi jotain roskaa, sillä oikeasti voisi tässä pelissä tehdäkin jotain, mutta minulle se on turhaa, koska ei kiinnosta. Tai sitten kumminkin jossain kun käy selville, että siitä saa jotain pelin parasta hiilausjuomaa ja mitä kaikkea.
jos saa, niin kommentoikaa videon kommenttikenttään, koska te katsojat tiedätte edelleenkin hyvin todennäköisesti paremmin kuin minä. Ja voi ei, meillä meni tuossa paljon rupeita ohi. Mä en tiedä, pitäisikö sanoa rupeja vai rupeita. No, aivan sama, ja me pudottiin tuolta ylhäältä, ikävää. Mutta joo, tosiaan, aamuvideot, nää on kyllä niinku... Nää on aina varsin mukava asia. Jokuhan joskus sanoi, että... Ja nyt mä selitetän ihan omaa, niin kukaan ei koskaan sanonut, paitsi minä, että mun pitäisi kirjoittaa tuota itselleni tavallaan niinku... Aina sanotaan vaikka 4 tai 5 semmoista juttuaihetta, joista mä puhuisin, koska... Mutta mulla käy silleen, että jos mä en ole suunnitellut, mistä mä tavallaan puhun videossa, niin mun selostus menee ihan niinku omituiseksi. Pystyisinkö mä muuten tekemään sillä tavalla, että mä tällä kilvellä tavallaan kiimotan tuota mustekalaa päin takaisin? Joo, kyllä. Katsotaan. Joo, kyllä se tuhoutui siitä. Hyvä. Tuo mustekala nimittäin ärsytti mua sen verran, kun se tökki mut vissiinkin jo äsken alas, tai sit se oli minä itse vaan, joka tuonne juoksi, mutta aivan sama. Ja tuo vesi näyttää sen verran virtaavalta, että ei pohjata siihen. Mutta no joo, jos mä jostain asiasta juttelisin, niin mä voisin itse asiassa vaikka yllätys koulusta, koska se varmasti kiinnostaa kaikkea, kun te tulette katsomaan videoita, mutta ei se nyt haittaa, mä vähän sen selittelen. Eli tosiaan, jos joku ei tiennyt, niin mähän on tällä hetkellä itse siis lukio-opiskelija. Opiskelen Lyseonpuiston lukiossa Rovaniemellä ja toista vuotta. Ja muuten hei, oon mä käynyt täällä paikassa, on tää tuttu, tai ainakin näyttää kovasti siltä, täällä on tää joku tosi iso puu. Jep, se on juurikin siinä. Tulee ihan Taru Sormusta herrasta mieleen. Siitäkin voisi muuten selitellä jossain välissä, mutta otetaan tuo koulujuttu nyt ekaksi, kun mä sanoin siitä. Mutta niin tosiaan. Olen tosiaan lukio-opiskelija Rovaniemellä, toista vuotta käyn. 3 vuoteen olisi tarkoitus käydä lukio, eli mulla on nyt yli puolen väli itse se lukio. Ja siis se on kans kyllä niinku, se on ihan mieletöntä, miten paljon tuota... Tai ei miten paljon, vaan miten nopeasti tää on mennyt, koska se mä muistan niinku ykkösvuoden eli viime vuoden syksy musta tuntui, että meni ihan älyttömän hitaasti. Vaikka silloin oli just kaikkea, kun piti opiskella tavallaan ihan uuteen opiskelumaailmaan, koska jos ootte tällä hetkellä vielä peruskoulussa tai ihan sama nyt missä ootte, niin lukio on aina hitusen verran erilainen. Toki jos täällä on lukio-opiskelijoita, niin tiedätte kyllä, mistä minä puhun. Mutta varsinkin peruskoululaisille, niin... Tai siis aina kun tulee ysiltä lukio, niin kyllä siinä kestää hetki, että pääsee tavallaan siihen rytmiin ja oppii opiskelemaan siellä oikein ja kaikkea muuta, koska se on yllättävän niinku, siis nytkin on huvittavaa, kun mä mietin niinku tuota itteni opiskelijana ysillä ja itteni opiskelijana nyt, niin eihän mulla siis niinku ollut, mulla ei ollut minkään maailman tekniikoita siihen, miten mä opiskelen asioita, mä vaan tein niitä. Että just vaikka se oli koe, niin mä luin siihen vikana iltana ja yritin lukea koko kirjan, sitä stressasin hirveänä. Eikä se oo niinku mistään kotoisin, että jos mä oon lukiossa jotain oppinut, niin sen, että opiskelukin on tietynlainen prosessi, johon pitää panostaa. Ja tällä kaverilla nyt kun näette, että mulla on naamassa hitusen verran tämmöstä, ei tää oo ihottumaa tai tää on atooppinen iho, niin tällä kaverilla onkin sitten tuota pahemman luokan akne täällä, koska ihmeenhän tuolla nyt olevan henki. Tää on mulla hyvä vitsailla, koska mulla itellähän on tuota, tai oli, ei oo enää, mut silloin kun mulla oli siis tuota niinku akne, eli siis pimeä, normaalia enemmän, tai enemmän kuin sellaisilla, joilla ei ole aknea, niin se oli kyllä ikävää. Ehkä ne nyt ei ihan tämän kokoisia ollut, ne nyt ei mulla sattumoisin liikuskellu ne finnit onneksi. Ois aika ikävää, jos naama olisi täynnä tämmösiä pyttimöttiäisiä. Mutta tosiaan tohon puuhun pitää kolaroida ja sen jälkeen nää pitää vaan kurmittaa pois nää viholliset. Nousehan ylös siitä, niin saat miekasta niin noin ikään loistava. Ja nyt tää puu haluaa varmaan kertoa meille jotain hienoa. Hän puhuu puukieltä. Anteeksi, en ymmärrä puukieltäsi. Yritä puhua minulle suomea tai vaikka englantia. Tai okei, puhu mieluummin suomea, mutta todennäköisesti puhut englantia, koska jossain kohdin osa... I must apologize, I was in error. I saw your clothing and suddenly I felt a longing for an age gone by. The longing caused by ancient Chongyu to pass my lips. Okei, hän on siis, ja tuossa toisessa, jota mä nyt en jaksanut lukea, niin hän on... joku King Tree, tai olihan sillä joku oikea nimi, mutta siis tää on taas tyypillistä, että mä niinku luen asioita, mä näen sanoja ja sitten mä yritän selittää niitä, vaikka mä en oikeasti ymmärrä kontekstia. Ja Ganon on palannut kyllä. Ja hän tuo meille korokkeja avuksi. Joo, näitä korokseedejä. Niitä onkin Breath of the Wildissa muutama kerättävänä. Jos olette siis Breath of the Wildia pelanneet, niin ekaksikin ihan loistava peli. Hyvä, että olette pelanneet, kannattaa pelata. Mä itekin kyllä Breath of the Wildiin on tykästynyt, mutta siis... Ja sekin muuten... Apua. Musta nyt, kun mä tuun katsomaan tätä jaksoa jälkikäteen,
editoinnissa. Ja mua tulee ärsyttämään, että mä en kirjoittanut itselleni ylös, koska tää on ollut paljon sekava, mutta mä yritän. Mä nyt sanon tuosta koulutusta vielä sen, että jos olette miettineet, että menisitte lukioon, niin menkää ehdottomasti. On ihanaa, että saa opiskella niitä asioita, joista tykkää. Toki lukiossakin on pakollisia kursseja, mutta saa aika vapaasti kumminkin keskittyä siihen, mitä tahtoo. Ja joku näistä korokkavereista on pudonnut niinku Forbidden Woodsiin. Oi voi, vaikuttaa hyljeksityltä paikalta, hehe. Mulle tulee Forbidden Woodsista vaan mieleen. Super Mario Odysseissa on siellä Wooded Kingdomissa se joku, jos putoaa riittävän alas, niin siellähän pääsee kans sinne jonnekin ikivanhaan synkkään metsään, jos menee se dinosaurus. Ja tää kaveri on vihainen. Haa, tuolla on meille uusi itemi, eikö vain? Pitäähän me saadaan käytyä hakemassa se. Mä toivon, että se vaan nostaa mut sinne. Forgive me, Lare, but could you climb up to my crown and get the leaf from up there? No mä voin yrittää, mutta mä en oo varma, miten mä kiipeän sinne. Katsotaan, siitä voidaan ottaa selvää. Mutta niin, siis mä sanoin, että tää muistuttaa hyvin vahvasti Taru Sormusten herrasta leffaa ja kirjoja. Ne on muuten itse asiassa omia lempparikirjoja ja leffoja niinku yli ikinä. Tän okei, elokuvista ehkä Star Warsit pääsee lähelle, mutta Sormusten herrat on kyllä myös ihania. Mutta niin, siinähän on niitä. Mitähän niiden nimet on suomeksi? Kumminkin niitä puhuvia puita. Sinä kuninkaan paluussa, jotka ottaa ne Merin ja Pippinin kyytiinsä. Niin tulee ihan samaa, tai semmosia flashbackkejä näistä. Samantyyllisiä. Ja tuo ei vissi oo paha kaveri. Nää on näitä, joilla me pystytään. No niin, nyt mä muistankin, miten tuonne ylös päästään. Meidän pitää ampasta itsemme tämmösten avulla. Mä muistan, että näillä tähtääminen oli kohtuullisen vaikeaa, koska mä en ikinä oppinut sitä. Jos vielä kääntäis kameran silleen oikeinpäin, kokeillaan päästäänkö me tuonne. Tai siis kyllä me nyt jotenkin sinne päästään, mutta mä toivon, että aika äkäseen. Hetkinen. Mä olisin tietysti, tai okei, ehkä mä kuuntelen, mitä tällä korokilla on asia. Do you know about this flower? It is called Baba Wood. You can stand in front of it and tilt L to jump into it. Baba Buddhas, mä en tiedä pitäisikö sanoa Baba Buds vai Baba Buddhas, have this special peculiar habit of shooting you up into the air after you jump into them, so you can use them to jump up to hard reach places. Okei, ei ainakaan kertonut mitään tarkempaa ohjeistusta niiden käytöstä. Mä en tiedä pitääkö mun hakkaa jotain näppäintä tai muuta, että mä voisin ehkä ohjata itseäni paremmin, koska mä en niinku. Vai hei, pitääkö mun vaan pomppaa tuon puun päälle? Mä luulisin, että mun ei pidä pompata tuonne, mutta nää apua. Tai olisi tietysti, olisi voinut taas niinku lukea tai kuunnella, mitä nuo sanoo. Mutta siis, niin. Mä muistan, että viimeksi, koska tää on semmonen kohta, että mä oon kyllä pelannut tän läpi nyt, kun mä mietin. Niin mä muistan, että mulla oli viimeksikin ongelmia, kun mä en osannut käyttää noita. Siis kun mun pitäisi todennäköisesti jotenkin pystyä ottamaan vauhtia näistä, mutta ei tää kyllä vaikka mä miten heiluttelen tätä mun niinku right joystickia, jolla mä ohjaan, niin ei se kyllä mihinkään lennä. Mä vielä tuttelen näille muille korokeille. Forbidden Woods on meidän kotimme. Okei, selvä homma. Oliko tällä ukkelilla mulle vielä jotain asiaa? Vai pystyykö se nostamaan mut korkeammalle? Ei. You will need magic power to use my leaf. You can find magic jars, grass clumps and oases after you defeat monsters. Okei. Elikkä me tarvitaan magicia, että me voidaan käyttää tuota itemiä, joka me tullaan saamaan. Ongelma on nyt vaan se, että sinne pitäisi ekaksi päästä. Nyt mä melkein pääsin sinne. Jos tää ei rupea nyt onnistumaan, niin mä varmaan skippailen pikkupätkän ja harjoittelen eka näiden käyttöä. Kokeillaan nyt vielä pari kertaa ja sitten mä ryhdyn skippailemaan. Se on sinänsä kätevää tehdä nää tosiaan videon. Kamera, älä käänny sinne. Okei. Mä päten sillä tavalla, että mä skippailen pari pätkää, että mä opettelen käyttämään näitä, joten nähdään kohta. Okei, no mä luulisin, että mä nyt sain niinku siitä kiinni, miten nää toimii, nää pommikuhat. Elikkä mä olin tekemässä ihan oikein, mutta mä en vaan onnistunut siinä koskaan. Elikkä tässä vaan pitää painaa onko tää hetkinen right analog stick, vai itse asiassa vasenhan tää on, jolla mä ohjaan. Niin sitä pitää vaan painaa sinne suuntaan, mihin haluaa. Sitä mä en tosi vielä hoksannut, että miksi tää kamera ei välillä tykkää toimia yhtään miten pitää, koska se on huomattavasti hankalampaa, kun kamera osoittaa väärään suuntaan. Mutta itse asiassa muuten yksi semmonen asia, josta mä oon kans miettinyt, että pidemmän aikaa, että voisin puhua.
niin on tuota, kyllä tää niinku ite Zelda Wind Waker HD, koska siis mulla on ollut tää Wind Wakerin kanssa tosi niinku silleen, että mä oon pitkään niinku, siis mulla on ollut tää peli, kuten mä oon tainnut useammastikin sanoa, niin tosi pitkään. Mulla on ollut siis tää tyyli siitä asti, kun tää tuli vuonna 2014, mutta mä en koskaan niinku saanut otettua itteni niskasta kiinni ja pelannut tätä peliä. Ja okei, nyt mun pitää ampua tuonne päin. Kun siis mä niinku, mä muistan, että mä joskus pelasin tästä niinku ihan alun, ja sitten mä totesin, että mä en tykkää tästä, vaan siksi, koska mä en saanut pelata tätä peliä. Mutta nyt sitten, kun on niinku päässyt vähän enemmän sisään tähän peliin, niin siis tää on aivan älyttömän ihana peli, tää Wind Waker HD. Zeldahan on just tämmösiä niinku rauhallisia avoimen maailman seikkailuja, yleensä tai no, miten nyt, miten avoimen maailman haluaa määritellä jollain Super Nintendolla, niin nyt ei välttämättä vielä ollut mitenkään kauhean avoimen maailman pelejä. Tai no okei, oli ne aikakautensa nähen. Ja sitten sekin kanssa niinku, mä muistan, että ennen kuin mä kunnolla tutustuin Zelda-sarjaan, niin mä edes tiennyt, että nää oli niinku niinkin vanhoja pelejä. Toki mä olin siis kuullut siitä, että Zeldoja on tullut jo pitkään, mutta en mä tiennyt, että eka oli tullut jo Nessille. Mullahan tosiaan on nyt Nintendo Switch Online, niin mä oon joskus yrittänyt pelasta ekaa Zeldaa, mutta se nyt ei kyllä suoraan sanoen ole mikään oma lempparipelini. Ei ole kauhean hyvä. Se on kyllä, okei, siis se on tosi vaikuttava peli niinku Nessin mittapuulla, mutta täytyy sanoa, että nyt kun on pelannut jotain vähäkään uudempia Zeldoja, eli tuota, nyt vaikka tätä Wind Waker HD tai Breath of the Wildia, niin tykkään kyllä näistä huomattavasti enemmän. Ja nyt tulikin kiire tuonne, mutta me saatiin tuota, ei, mutta hei, mähän voisin ekaa kertaa ikinä yrittää näyttää teille tämän Wii U Gamepadin näkymäni, tätä ette muuten valitettavasti näe, koska mulla on kamerasit upottuna kuvaamaan itseäni, niin mäpä määritän tuota, otetaan tuo pullo pois tuolta X:stä, ei kun pullo menee nyt takaisin sinne, vai pysty, okei, nyt se on tuolla tavalla, nyt saatiin korvattua tuo, nyt mulla, kun mä painan X:ään, niin sen pitää ottaa tää lehti, ja pitikö mun siis lentää tuonne? Mitenhän tää toimii? Jos mä hyppään ja alan vaan painamaan tätä X:ää, niin se vissiin leijalle joo. Ja tuolla näkyykin tuommoinen magic-mittari, eli mulla pitää olla tietyn verran tuossa magicia, jotta mä pystyn käyttämään tätä. Ja okei, sitä tulee siis nuo pullot on sitä magicia, selvä. Katsotaanpa, mitä tällä ukkelilla on vielä asiaa. Very good, Mr. Swordsman. You've already mastered using Deku Leaf. No, joo, kyllä. Olen ihan totaalinen ammattilainen sen kanssa, just sain käyttöön nyt on. Hyvä, että en pudonnut tuosta, mutta eipä se haittaa. Mihinkäs me... tuo näyttää ikävältä paikalta. En haluaisi tuonne. Ja itse asiassa mä sanoisinkin, että tätä jaksoa on nyt mennyt semmonen parisen 10 minuuttia. En tiedä, miten pitkän pätkän mä otan tuota mun strugelointia pois, mutta nyt kun saatiin tää jakso tähän asti, että me saatiin tää Deku Leaf itelle, niin mä voisin jättää tän jakson The Legend of Zelda The Wind Waker HD läpipeluuta tähän. Elikkä kiitti erittäin paljon kaikille, että katsoitte tämän videon. Jos tykkäsitte, niin muistakaa ehdottomasti painaa tykkäysnappia. Voitte myös halutessanne kommentoida videon kommenttikenttään, mitä ikinä tuleekaan mieleen. Ja jos luulette, että joku teidän kaverinnekin olisi kiinnostunut tästä mun Zelda-pelailusta tai mun kanavasta ylipäätänsä, niin pistäkää hän kanava jakoon. Mutta tulevaisuuteen saakka, eipä mulla enää muuta. Minä olin Lauri, me nähdään tulevien videoiden striimien parissa. Ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!